Moi! Ja mä olen NTP, eli Nuusiutipetsi. Ja mitä mun piti sanoa, niin että mä kun nyt sain vihdoin jaksamisen, tai miten se nyt ottaa tekemään tämän videon. Ja sori kun tää on tämmöstä kattelemista, mutta unohtuu kun mun piti sanoa. Niin, ja sori tästä puolilaudusta. Sitten nyt yksi on silleen, että yksi minkä takia mä en ole tehnyt on se, että mun kamera on vähän niin kuin rasittava, tosi rasittava. Ja mä kuvaan sitäkin nyt puhelimella. Niin, just kun mä en saa laittaa se videoita, mutta sitten saattaa kestää, että seuraava video tulee ja jotain semmoista. Koska mä kuvaan varmasti sen sitten tuolla mun kameralla. Ja sitten mun kamera, kun mä saan ladattua sen tämän koneelle, että siinä kestää sitten varmaan jonkun aikaa, mutta siis tämmöistä tiedotusta nyt annan teille, että videota tulee, jos tätä et kukaan katsoo, kun ei kukaan katso, mä tiedän. Niin. Mun pitää varmaan lopettaa. Ja mä en ehdi kuvaa sitä toista videoa kuitenkaan, niin kuin, että sinne saattaa kestää viikkoa ehkä, että se tulee. Mä kuitenkaan kuvaa sitä tänä viikonloppuna, tai ehkä sunnuntaina kerkeen, kun mun kaverin luokse yöksi. No, mutta kuitenkaan me lopetettua tämän videon silleen. Lol. Mistäköhän tää lolkin tuli? Sori tää valastusta on tosta sulkea, että tästä vaan tästä tietokoneesta ja valastusta. No, moikka!